Tervehdys kaiken kansalle, minä olen Jem ja tervetuloa ilmoitus hässäkän pariin. Mä yritän tehdä tästä mahdollisimman tiiviin paketin teille ja semmosen ymmärrettävän. Mä teen tästä semmosen niin kuin, missä ei minua näy. Mut sitten mä mietin, että ehkä tää on nyt niinku heille mukavempi tai niinku parempi tällainen tehdä nyt niinku vlogin kältäinen kerrankin, kun on semi-tärkeetä asiaa. Ja niinku, että mun pitää näyttääkin vähän, että mitä tässä nyt on, mistä tässä on kyse. Mutta huomasin juuri, että en ole ajanut viiksiä, niin toivottavasti ei haittaa. Mutta ensimmäinen aiheeni on siis se, että kun mulla on tullut vaan enintään 15 minuuttisia videoita, ja sitten kun on jotkut läpipelujaksot mennyt kahtia, niin hyvin moni todennäköisesti ihmiset, että no mitä helvettiä tässä nyt on ideana, että kun niin sitten ne niin kahtia jaotkin on semmoista, että toinen on vaikka yli 10 minuuttia ja toinen on sitten joku alle 10 minuuttia, mikä siinä on nyt se idea, kun ideana on nyt siis se, tai juttu on nyt siis niin, että kun minä teen tuossa 1000 tilaajan kunniaksi sen Oggy and the Cockroaches -arvostelun, niin koska en ollut siinä selkeästi ilmoittanut, että se on arvostelu, ne videomateriaalit oli arvostelukäyttöön, niin minä sain sitten copyright strikein, eli tekijänoikeusrikkomusosuman, ja se tarkoittaa, että mä en voi käyttää lähes kaikkia toimintoja, mitä YouTube voi tarjota tämän rikkomuksen vuoksi, eli jotain sanktiota minulle pitää siitä antaa. Ja yksi näistä sanktioista on, että saan julkaista enintään 15 minuuttia pitkiä videoita kerrallaan. Eli sitten tulee näitä, että videot, jotka mä oon nauhoittanut ennen rikkomuksen tapahtumista, niin mä joudun jakamaan läpipelujaksot sitten kahtia. Et sit tietenkin kaikki tämmöset, kuten Ratchet & Clank -koosten läpipelu ja sit satunnaiset pelailut, niin niissä mä nyt voin pätkiä ihan vapaasti milloin mä haluan, et kun ne on kuitenkin jotain jopa tunnin mittaisia sessioita, jotka mä vaan jaan sitten niin kun, kahteen, kolmeen, neljään osaan, niin niissä se ei oo mikään, mutta sit niin läpipeluissa se vaikuttaa siihen, että läpipelut menee niin kahdessa osassa, niin yksi per jakso riippuen, että miten paljon siinä on sitä juttua, eli esimerkiksi Mario Galaxiassa ollaan menty helposti yli 20 minuutin, ja Rayman 2 on menty yli 20 minuutin, ja Kingdom Hearts 2 on saatettu mennä. Mutta muuten se vaikuttaa lähinnä vaan näihin läpipeluihin sekä videoihin, jotka on nauhoitettu ennen tätä copyright strikea, koska sit mä joudun editoimaan ne, että ne mahtuu 15 minuuttiin, ja sit jos ne ei mahu 15 minuuttiin, niin ne menee kahtia. Ja sit mä linkkaan ne toisiinsa. Että kun mä veikkaan, että siellä on niitä ihmisiä, jotka ei lue, että laittavat sen videon taustalle, eivätkä niinku lue, mitä siinä tapahtuu. Että siellä ruudulla näkyy viesti, että tämä juttu on laitettu kahtia, tai että tästä voitte hypätä seuraavaksi. Eli kun jotkut ette välttämättä sitten niinku sitä huomaa. Että sit mä en niinku erikseen, mä nyt halusin tehdä tämän videon ihan sitä varten, että mä ilmoitan myös teille, jotka ette ihan välttämättä 100% kiinnitä huomiota kaikkiin videoihin, että mitä niissä lukee ja näin poispäin. Mä ymmärrän, että joillakin ei vaan niinku riitä se kiinnostus välttämättä kahtoa sitä, niin keskittyä vaan siihen yhteen asiaan. Ei minullakaan riitä aina, niin kuin just se, että sen takia mä tän teinkin, että mä nyt halusin selittää tän niin kuin suullisesti, että työ kuulette, että mistä tässä on nyt kyse. Ja tämä vaikuttaa, siis tämä copyright-juttu, vaikuttaa myös suoraan tuohon läpipeluisiin, jotka on tulossa läpipeluisiin, kun läpipeluihin, jotka ovat myös tulossa, ja joita on jo esimerkiksi nauhoitettu ennakkoon, niin paljon puhuttu Donkey Kong Country Returns Wiille co-oppi lykkääntyy siihen saakka, että mulla se copyright strike lähtee pois, että mä voin taas jatkaa normaalisti. Ja samoin käyneen Rayman 3:lle, mä nauhoitan sitä todennäköisesti ennakkoon, kuten Donkey Kong Country Returnsiakin nauhoitetaan ennakkoon, että se saatetaan jopa vetää läpi ennen kuin mulla lähtee tuo copyright strike pois. Niin tämä nauhoitetaan ennakkoon, mutta julkaisua ei tapahdu. Mä en rupea julkaisemaan YouTubessa ennen joulukuuta. Että sitten mä saan taas nyt hyvän chanssin niin hioa niitä läpipeluita ja niitä editointijuttuja niissä niin kuin mahdollisimman hyvin. Että ne on sitten semmoisia, ne tulee olemaan semmoisia tosi hienoja, kun ne on sitten ilmestyy aikanaan. Vaikka tässä nyt koko ajan kehitytäänkin. Mutta kuitenkin meillä on tuo Ratchet & Clank -koosten läpipelu. Se on saanut hyvän vastaanoton edelleen, se on hyvä. Ja no nyt kun mä puhuin tästä, että kun copyright strike päättyy, niin työ varmaan siellä mietit, että milloin se loppuu?
se on kuin sormisusi, joo. Mietitte, että milloin se loppuu. Niin se loppuu... Nyt mä katsoin, mä pääs vilkasin nyt tosta nopeasti, kun mä en muista. Vilkasin tosta YouTubesta tämän. Niin... Vanhenee 5.12. eli joulukuussa, eli tässä on nyt vielä niin kuin elo, syys, loka, marras. Ja sit vähän joulukuun alusta. Niin tää on vielä semmonen noin 4-5 kuukautta, niin sitten lähtee pois. Ootas. Nyt on jo 10, niin se on niinku, että syyskuussa 1 kuukaus, lokakuussa 2 kuukautta, marraskuussa 4 kuukautta, niin sitten mulla lähtee tuo pois ja sit voidaan palata taas normaaliin päiväjärjestykseen, ellei mä saa toista strikea, mutta tässä on nyt se, että mä hiivin älyttömän, mä menen tässä nyt älyttömän varpaillaan näiden mun videoiden kanssa, että mä yritän välttää liikaa copyright-kontentin käyttämistä, ettei mulle tuu tota toista strikea ja näin poispäin. Eli toisin sanoen mä en tuu tekemään varmaan ratkaisevia hetkiä esimerkiksi TV-sarjoista, ehkä sarjakuvista tai vastaavista, mutta en TV-sarjoista, koska noissa pitää olla tosi tarkkaa, että pitäisi melkein video alussakin osata ilmoittaa jotenkin englanniksi, kun tämä video on tehty nimenomaan arvostelutarkoituksessa, eli fair use, bla bla bla, näin poispäin. Mutta you get the idea, you are smart people. Some of you less smarter than others, but anyways. Jotkut teistä on erittäin fiksuja, jotkut sitten vähän fiksumpia kuin toiset, niin kyllä te varmaan ymmärrätte kaikki kuitenkin, mutta tota, näin. Sitten, vilkasin tuossa niin kuin nyt ihan, että aasin seuraavaan minun aiheeseeni. Tuolla näkyy nuo mun kuulokkeet. Nämä on siis tota Xbox Oneen kehitetty tommonen headsetti, että sä kiinnit sen oikeesti niin kuin se, siihen Xbox Oneen ohjaimeen, bla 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 bla. Mä saan siis jo noin joululahjaksi mun pelipuolilta. Ja tota... No, kattokaa. Nää on käyttänyt näitä semi-normaalisti, siis oikeastaan tosi normaalisti. Ja ne on näin hajalla. En missään nimessä haluais haukkoa Microsoftia, mutta mitä vittua? Nää on ollut mulla puoli vuotta vasta, vähän pää alle. Ja kun vähän päälle puoli vuotta, ja nää on niinku ihan ajoamassa. Niinku, mitä vittua? Ton takia mä en oo muun muassa striimannut pitkään aikaa, on tuo. Että kun minulla ei muoto, minä haluaisin käyttää tuon mikkiä selostamiseen ja minä haluaisin käyttää tuota headsettä, kun minä teen jotain, mutta kun ei. Nyt mä joudun, koska mä en edes uskalla olla varma, että toimiko mun kuulokkeet kunnolla, koska tota, sitten, hetki. Tämä adapteri, nää ei oo Xboxin, mä oon tota, mitä nää oli? No Deltacon tuttu tuote varmaan aika monellekin. No Deltacon tämmönen adapteri, millä muunnetaan tämä yksi Xbox Onein liitänä, koska tässähän on yhdessä piuhassa niinku kuulokkeet ja mikrofoni, niin sitten muuntaa sen sitten niin, että mä saan sen tuohon tietsikkaan niinku mikin ja kuulokkeen. Kun tämä adapterikaan ei toimi kunnolla, minä, eli että kyllä nuo kuulokkeet ihan todennäköisesti toimii, mutta tämä adapteri ei. Niin minä joudun sen takia hyödyntämään muita välineistöjä, että minä voin olla tässä koneella. Ja se tarkoittaa sitä, että minä joudun käyttämään nappikuulokkeita ollessani koneella niin, etten häiritse esimerkiksi naapureita, jos pelaan yön myöhällä tai katson videoita. Ja joutuisin käyttämään Facecamin mikkiä keskustellessani teille, keskustellessani Skypeissä kavereiden kanssa, niin mulla on tuo Facecamin mikki. Ja se tarkoittaa sitä, että se 24H-striimissäkin ihmiset valitti siitä, että kun hirveä ininä kuuluu, kun käytetään tuota Facecamin mikkiä. Siellä voi yrittää korjata parhaansa mukaan, että se on jotenkin kosketushäiriö tai jotain, että kyllä se on korjattavissa, mutta jos se ei aina vörki, niin sit sen kanssa on vaan elettävä. Ja tota, siinä on ne syyt, miksi mä en ole esimerkiksi striimannut pitkää aikaa. Ja toinen on se, että mä oon ollut aika vähän tässä kämpällä. Loppujen lopuksi mä oon ollut... Mä olin viime elokuun alussa oleva ensimmäinen viikonloppu, niin mä olin isovanhemmilla. Vietin siellä vähän lomaa, varmaan Facebookin ja Twitterin seuraajat tietävät jo tämän, mutta niin kuin muille, että olin tuolla pohjoisissa, tai tuolla isovanhemmilla lomalla. Ja sit kun mä tulin sieltä, niin mä olin yhden päivän ehin olla kämpällä, tai olin vapaaehtoisesti olin kämpällä, kun sit mä vapaaehtoisesti lähdin tuonne mökille. Olin yhden yön siellä, ja palasin sieltä vasta seuraavana päivänä myöhään illalla. Niin tota, et mä en ollut tässä hirveen paljon. Ja että siis nyt ei oo ongelma. Ja sit niinku se, että sit kun mä oon ollut kotona, niin mä oon nyt rentoutunut enemmän aikaa. Mä oon pelannut, mä oon tehnyt, editoinut noita vanhoja videoita, mä oon suunnitellut uusia juttuja, mitä mä voisin tehdä.
Ja nyt kun tässä niin kun on vielä NS-työtön, otan noita papereita että koululta, että pääsee hakemaan töihin ja näin poispäin. Mutta niin kun, ennen kuin mä saan töitä, niin mä rupean panostaa pikkuhiljaa tähän meikäläisen tubettamiseen ja mahdollisesti striimipuoleenkin. Vaikka mä en esimerkiksi mun hitaalle netille maha mitään, tänne ei saa tehokkaampaa. Anteeksi, pääs röyhy. Että siis niin kun, että mä en saa tänne yksinkertaisesti tehokkaampaa nettiä ennen kuin taloyhtiöltä tullut mitään niin kuin siihen viittaavaa, että ovatko edes järjestämässä tähän valokuitua tähän kerrostaloon. Jos eivät, niin ja jos mä en saa lemmikkiäkään tänne ottaa, niin mä hyvin todennäköisesti tästä taas ensi keväänä, mutta sitten taas on uusi kämppä. Mutta todennäköisesti se on just semmonen, missä on valokuitu, missä on enemmän asuintilaa ja missä saa pitää lemmikkiä. Että niin. Mutta tässä rupeaa aika mulla käymään vähimmää, tässä katon tätä kameraa koko ajan, niin näkyy onneksi tuo aika, että miten paljon mä oon nauhoittanut. Niin yritetään ensi viikon loppuna, eli 14-16 päivä, niin ruvetaan striimailemaan vähän sen, tai kokeillaan striimailua, niin kuin joissakin osissa. Koska mä pidän jo 4 vuotta vissiin JM Meetin, eli semmonen miitti, missä minä ja mun kavereita, niin muun muassa Jargonin Juhku, Oblivion, Veikka, muistatte varmaan, tai Velmeri, muistatte tuolta Castle Crashersista vanhemmat katsojat. Niin semmonen meeting, että tähän tullaan porukkaa, myö pelaillaan, myö vietetään aikaa yhdessä tässä pienessä kämpässä. Niin siitä sitten niin pelistä ja fiiliksestä riippuen, niin mä sitten varmaan striimaan, tai me striimataan sitä meininkiä sitten sieltä täältä paikan päältä. Että se on sitten, että varmaan niin kuin, että muun muassa varmaan Smash Brothersia tulee striimattua ja ehkä Bombermania ja Juhku on sitä hirveästi hypettänyt myös, sitä pelataan, niin mä sitten katsotaan nyt, että jos aika riittää, koska tää ei ole pelkästään semmonen, että Juhku saa päättää, mitä me täällä tehdään, vaan tää on niin meikäläisen juttu, niin mä pääosin päätän, että mitä me täällä tehdään, vaikka täällä saa olla ja mennä miten haluaa. Sitten tulee Swords & Soldiers 2, todennäköisesti pidetään pieni turnaus siitä ja ehkä Mario Karttia ja ihan niinku fiiliksen mukaan mennään. Sitten jos se ei tuu striimattua, niin sitten mä nauhoitan sitä talteen niinku muuten ja sitten myö niinku mä teen niistä videoita. Että siitä tulee semmonen video- ja striimitäytteinen viikonloppu. Ja tän takia mä suosittelen, että jos ette oo vielä, niin käykää kahtomassa mun Twitch-kanava, mä laitan linkin descriptioniin, käykää pilkaisen mun Facebookiin ja Twitteri, niin niihin tulee ilmoitus heti, kun meikäläinen striimaa, koska mulla ei ole mitään semmoista, niin kuin se viikonloppu on vähän semmoinen soljuva, että siinä joko striimataan tai sitten ei striimata, että kannattaa kahtoa sitten niin vahtia vähän sähköpostia ja näitä, että ootte sitten kärryillä, että milloin me striimata ja milloin ei, koska me ei välttämättä koko aikaa striimata. Mutta, tässä voisi olla ehkä sen verran voisin sanoa vielä, että siinä saatetaan juhlia myös tosiaan meikäläisen valmistumista ammattikorkeasta. Jos mulla nyt ne paperit tulee postissa, eli mulla tulee mustaa valkoisella, että minä olen valmistunut ammattikorkeakoulussa, niin se on samalla vähän semmoinen, että juhlitaan sitä mun valmistumista, niin se ne striimitkin on sitten vähän niin kuin sen juhlistamista. Joten, mä saatan tehdä ensimmäisestä Jäven Meetin striimistä, tai mitä me striimiotaan sieltä Meetistä, niin mä teen siitä ehkä ilmoitusvideo ja uppaan sen nopeasti, mutta sitten muuten viikonlopun aikana en tuu laittamaan ilmoitusvideoita, että milloin on striimi päällä ja milloin ei, tai sitten semmoisen tosi lyhyys. Mutta nyt rupeaa olemaan silleen, että tämän videonkin aika rupeaa vähän niin kuin käymään vähin, niin elikkä copyright-juttujen takia pikkasen lykkääntyy asioita ja jotkut asiat menee vähän hankalemmaksi. Ja ensi viikonloppuna striimi. Te, jotka katsotte tätä myöhemmin, niin voi. Mutta niinku, kunhan tajutte tämän tilanteen, että joulukuuhun asti mulla on videot enintään 15 minuuttisia ja sen takia läpipelujaksot saattaa mennä kahtia, tai ei. Mutta toivottavasti ymmärrätte ja toivottavasti kuullaan teistä sitten porukalla tuolla striimissä viikonloppuna. Ja minä olen CM. Ja olen edelleen. Ja myönnämme ensi kerralla. Se on morjens.